Terve kaikki ja tervetuloa Yksityishammaslääkäri YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin puhua puuduttamisesta ja puudutuskone Quick Sleeper 5. Erittäin hyvä kone, nyt jo siitä voi jotain sanoa, mulla on 3 vuotta käyttökokemusta. Katsotaan ensin mistä kone koostuu. Eli koneessahan on keskusyksikkö, se on tämmönen hyvin tupakkiaskin kokoinen käytännössä tällainen, missä se kaikki äly on. Sitten siihen kuuluu tietysti jalkapoljin. Ja tää ei ole pattereita eikä mitään, että se on tämmönen piezokytkimellä toimiva, eli se generoi signaalin, kun painat poljinta ja se toimii. Eli siinä mielessä varsin huoleton ja aika kevyt rakenteinen. Sitten on tietysti tämä itse käsikappale. Uusin versio on tämmönen ja mukana tulee autoklavoitavia kärkiä, joiden sisälle itse asiassa se puudutuskarpuule menee, puudutusaine. Laitetaan, eli siihen käy ihan ne normaalit, mitä käytetään noissa käsipuudukkeissakin, tismalleen samat. Konetta mukana tulee neuloja, puudutusneuloja. Käytännössä mä tarvin 2 eri kokoa, keltaista ja valkoista. Keltainen on vähän järeempi ja valkoinen vielä vähän hoikempi. Mutta sitten on olemassa lapsille vielä oma, oliko vihreällä koodilla oleva neula, joita käytännössä mä en ole täällä tarvinnut laisinkaan. Näitä on mun tietojen mukaan, näitä koneita on tällä hetkellä 3 Suomessa. Ja mulla on nyt tää 3. ja tosiaan 3 vuotta käyttänyt. Ja erityisen hyvä tää on alaleuvan puudutuksissa, ei tarvita johtopuudutusta. Tämän filosofiahan on se, että me porataan se neula sinne kovasta korteksiluusta läpi sinne hohkaluun puolelle, sinne hampaan juurten lähelle, jonne kone annostelee hitaasti sen puudukkeen. Ja etuna perinteiseen johtopuudutukseen tässä on selkeästi se, että pärjätään vähemmällä määrällä puuduketta. Käytännössä alakutonen puutuu 1 putkilolla ja se on saman tien puutunut, kun aine on annosteltu. Siinä menee noin pari minuuttia, kun kone sitä hitaasti sinne ajaa. Ja tässä näkyy tässä mittarissa selvästi, että missä kohtaa se mäntä on menossa. Ja kone antaa myös äänimerkin, että kuinka paljon puuduketta on mennyt. Älyttömän paljon saanut potilailta positiivista palautetta. Kieli ei puudu johtopuudutuksessa verrattuna johtopuudutukseen. Ja tosiaan puutuneisuus saadaan saman tien. Käyttökustannukset tällä on suunnilleen varmaan samaa luokkaa kuin on perinteisellä puudutuksella. Neulat on toki hieman kalliimpia, mutta toisaalta ainetta kuluu selkeästi vähemmän. Ja aikaa säästyy aivan älyttömästi, että parhaimmillaan alakutosen poisto niin on puudutuksen aloituksesta niin 10 minuuttia, niin hammas on pois myös siihen. Niin ei mitään mahdollisuuksia. Ja sitten tietysti nämä, jos joku hammaslääkäri sanoo, että ei ole ikinä ollut mitään ongelmia puudutuksessa, niin todennäköisesti puhuu potaskaa, koska se pulpiittinen alakutonen niin on hankala puuduttaa, mutta tällä laitteella on onnistuttu todella hyvin myös ne saamaan puutumaan. Jos joku kiinnostuu tällaisesta laitteesta, niin multa voi kysyä siitä niin kuin jatkokysymyksiä. Laitteen käyttöönotto on sinänsä varsin helppo, mutta on tässä oppimiskäyrä, eli ei ihan joka kohtaa sovi ja aluksi on ongelmia, että saattaa neula mennä tukkeeseen ja näin, että siinä on sellainen tietynlainen tekniikka, miten se toimii. Mä laitan tähän, linkitän tai laitan videon mukaan, missä konkreettisesti puudutetaan erään rouvan alaleukaa. Puudutetaan toi limakalvon pinta tuolta ienpapillan päästä tosta ja siihen laitetaan vähäsen. Suurin osa niistä tuntohermoista on siinä luukalvossa ja se kun saadaan puutumaan ensin ihan tuohon muutaman solukerroksen alle. Tällä tavalla ien alkaa muuttua tolleen valkoiseksi.
Hyvä. Se riittää noin. Sitten me käännetään tää toiseen asentoon, pystyasentoon ja sitten tähdetään aika tuolta ylhäältä tuolta. Sitten kuuluu hurinaa ja tuntuu tärinää. Pikkuhiljaa liikutetaan koko ajan, ettei mene tukkeeseen. Se osaa mennä kyllä tukkeeseenkin noin. Tossa on oikea kohta. Ja sit hissukseen. Jos ei mennyt tukkeeseen toi pää, niin ajetaan tuota puuduketta tonne. Aluksi voi tuntua pieni paineen tunne, ei välttämättä, mutta seurataan tuota mäntää, että se liikkuu hissukseen eteenpäin. Ensimmäinen merkkiääni, että 1/4 meni. Kone annostelee hitaasti puudukkeen sinne hampaan juuren ympäristöön. Ja ajatuksenahan tässä on, että tämä on hyvin paikallinen tämä puudutus. Ja se on nopea. Hammas on puutunut käytännössä heti, kun tämä aine on ajettu. Eikä niin kuin perinteisessä johtopuudutuksessa, että joudutaan helpostikin odottaa se 15-20 minuuttia, että on puutunut. Tällä voi puuduttaa oikeastaan kaikki hampaat, mutta erityisesti näissä alaleuvan puudutuksissa tästä on kyllä merkittävä apu. Kohta on enää 1/4 putkiloa jäljellä. Eli 3/4 mennyt, siitä merkkinä 3 piippausta. Mä voin ton ihan loppuun, voin vielä yrittää vähän korjata, jos sais vielä vähän pidemmälle. Toho. Onko neula ikinä katkennut? No on, mutta tässä se ei ole kovin kummonen juttu, koska se jää sojottamaan tuohon. Tuossa on semmonen murtovaroke tuolla tyvessä, niin se jää sojottaa tuohon, niin sen saa pinsetillä siitä pois helposti. Toisin kuin esimerkiksi johtopuudutuksessa, jos neula katkeaa, niin siinä voi ollakin sitten tosi pulassa. No, hyvä. Quicksleeper 5, mulla ei ole mitään taloudellisia sidoksia kyseisen yhtiön kanssa, mutta ajattelin kertoa, että tämmönenkin laite on. Koska nämä aikaisemmat puudutuskoneet, Wandit ja mitä näitä on, niin se ei ole tuonut mitään uutta siihen puuduttamisen filosofiaan, toisin kuin tämä. Et niistä en itse ollut ollenkaan innostunut, mutta tämä on osoittautunut tosi hyväksi. Ei muuta, palataan seuraavien videoiden parissa ja kiitos kun jaksoit katsoa. Moi moi!